Ihan mahdottoman ihania ilmoja ollut tällä viikolla. Eilen ja tänään on hellerajoja rikottu. Se, että minä olen kyllä tehnyt osittain ja aika pitkältikin sisähommia. Käyn kohta kahtomassa, mitä minä olen maalannut. Eilen oli semmoinen, Lissun kanssa tehtiin tyttöjen lomareissu. Tyttöjen saunailta mentiin tuonne. Autolla mentiin, Lissu oli nätisti autossa, niin ei voinut huonosti, eikä se rumasti ollut ole sekkä, eihän hän mitään sille voi, jos tullaan autossa pahoinvointi, mutta ensin ajettiin Karvioon, käytiin ostamassa siellä, sieltä saunamakkarat ja juomat ja sitten lähdettiin, pestiin tuolla vähän siivoiltiin ja pestiin tuolla toisessa paikkaa, niin sauna ja sen päälle lämmitettiin sauna ja se oli meille semmoinen kesälomaan reissu Lissun kanssa. Sitten paistettiin hiiloksella niin vielä muutamat kapanossit ja Lissu ei suostunut sen verran vierasti. En muista, onko käynyt milloinkaan siellä. Sen verran vierasti, että eikä olekaan käynyt. Ei ruvennut syömään. Tavallaan sinne 4 aikaan syöpi ruuvan. Ei syönyt eikä juonut. Ulkona kävi kyllä ja tarpeillaan kävi, että ei sillä lailla. Niin just noin piti näyttää, että pissillä kävi siellä. Ja sitten mutta ei syönyt. Sitten kun tultiin kotiin, niin tässä Lissu söi ulkona. Hienosti oli ulkona syömässä, niin ulkoportaalle laitoin sitten sen ruokakipon ja kaikki söi kertaa laakista. Lotas oli niin jo nälissään, kello oli jotain. Olisiko se ollut 6:30-7, kun tultiin kotiin sitten. Se oli minun kesäloman reissu, ei tullut otettua videolle, eikä ei ollut kamera edes mukanakaan, eikä käynyt kyllä mielessäkään. Mutta tämänkin päivän on eilen kanssa sille, että osan päivästä maalasin ja sitten 2 maissa lähdettiin sinne reissun pieleen. Tänään olen kans niin koko päivän maalannut yläkerrassa. Ja tänään on lauluharjoitukset, niin tänään ei sitten enää jatketa. Eilen söin tuosta ensimmäiset omat kirsikkatomaatit. Tai mitä minitomaattia ne on käyvämpäs maistelemassa. Siellä on kypsiä kyllä. Suotta uskoo, että on ruoto hellä. Tää on sitä minun ihan hirveen vaikea ihmisten uskoa, että joku on niin hölmö, että tämmönen on huilaamista, kun itsensä kippeeksi ruotaa. Se on ihan niin mahdottoman ihanaa hermoleppoa ja muuta leppoa. Ja ihan näin paljon jo punaisia. Ui, tuolla on valtavan punainen. Ihan kypsä. Jos huomenna joutas keräämään vähän satoa pois. Ihana, että nyt on niin paljon auringonpaistetta. Kyllä niitä on tulossa. Tuolla oikein mahdottoman punaisia. Näkyykö? Aika jännä, että täältä keskeltä niin kuin punehtuu ihan mahdottoman hyvin. Ja kyllä minä sitä aika hyvä sato, jos
6 minitomaattia istutin ja en niin paljon kuin siivuinahan minä laitoin, niin olisiko 3 tärväytynyt siihen. Ihan mielettömän hyvin, pakko on syyä. Jossain korjaavat kattoon, naputus kuuluu. Lähetänkö sisälle? Vaikka ihana ilma, mutta pesuille ja joutua sinne lauluharjoituksi. Aivan pilvetön taivas. Aivan pilvetön. Voi että. Onneksi loppuu tuo maalaushomma. Nämä on niin makkeita, että pakko on syödä minun näitä. Samaa kai se on milloin ne syöpi. Oho, lähti Terttu. Terve! Kuka siellä kurkki? Aha, putos oli niin kystä. Putos Terttu. Lähetäänpä sisälle katsomaan, mitä mamma on saanut aikaiseksi. Lähetään nyt vaikka täältä alhaalta ylöspäin. Eli tästä on nyt kaikki seinä ja katto ja seinät maalattu. Oikein kiiltää vielä on niin märkä. Täällä ei oikein mihinkään uskalla just. Meinasin sanoa, että mihinkään uskalla koskee. Molemmin puoli. Kaiteet on maalattu. Täältä kans. Vetelin vielä kertaalleen kaikki nuo seinät. Kaiteet on maalattu. Tämä kaide vasen. Tuossa pitää hiio on vähän tuosta reppöä kuivannut siihen epätasasta. Tältä puolelta on maalattu tämä kaide 2 kertaan kauttaalta ja tuolta puolelta on molemmat, kaikki nämä kaiteet, väliköt maalattu niin jo lopulliseen muotoon. Nämä pahimmat, eli tuo ja tuo on vielä kesken, niihin ei yllä tästä mistään. Ja sen takia minä meinasin niitä alun perin, että minä irrotan ne pois paikalta, mutta siinä se on muutaman tunnin homma. Kyllä minä saan, minä otan tuon tellingin. Mulla on semmoinen sisäkäyttöön tarkoitettu maalaustellinki, minä pistän sen niin kuin tuohon pystyn, mihin pään sen lavetin kiinni. Sopivalle korkeudelle, tuossa kun on tuo kulmio porras niin iso, että siihen mahtuu se tellingin pääty. Ja sitten tänne portaaseen vejän sen lavetin tai sen maalaustason toisen pään. Sillä minä nämä maalasin jatkovarrella, ylsin tuon seinän tuolta, kaettiin tuolta. Tuossa on pylväs yksi. Ja on vielä toiseen ja kolmanteen kertaa maalaamatta. Sitten. Maalasin tuon ikkunan puitteet, vaikka meinasin, että en maala. Tuon kattoikkuna. Vielä pitää kolmanteen kertaa vähän toisin paikoin. Ja sitten rapsutella ylimenneet töhryt pois. Tältä puolelta on periaatteessa valmis. Täällä on hiottava nämä pois vielä ja vetästävä. Täällä on tullut suttua.
Nuo on siistinyt, nuo harmaan ja valkoisen rajat. Sillä tavalla, kun on saanut aina sitten jommin kummin. Nyt pitäisi taas harmaalla käydä peittelemässä. Vähän on lipsahtanut valkoinen, mutta en minä nyt tiedä sitten, onko se niin oltava. Siinähän se näkyy käsityön ja kättisen jäljet. Mutta täällä on ihan mahdottoman kostea, kun on niin paljon maalia lotrattu. Mitä mulla meni tässä 4-5 tuntia tänä päivänä? Mutta minä lähden nyt pesuville ja siitä voi pilkaista ikkunan läpi ihailla sinistä taivasta. Pesuille ja lähden lauluharjoituksiin. En saa tätä videoa taipaleille ennen kuin tulen sieltä. Mutta se on sitten illalla myöhemmin julkaisussa. Ollaan täällä yläkerran parvekkeella. Täältä on vielä tuo lattia pesemättä painepesurilla, terassipesurilla. Tiedähän tässä on kesää jäljellä. Eikä se mitään haittaa, vaikka syksyllä pesisi. Ai, tuossa on tuo lattiaharja. Minä äsken sitä kahtelin, että missä se on. Tää on kiva paikka Vilpusa nyt, kun on aamuaurinko paistaa. Tähän sitten on tosi viileä muuten illan. Mutta mukavaa torstaipäivän jatkoa ja iltaa ja palataan sitten. Ja hyvää yötäkin voi toivottaa, kun tulee tosiaan niin myöhään tämä video. Mutta huomenna taas uudet kujeet. Heippa! Nyt on jo ilta niin pitkälle, että on lauluharjoituksista menossa kotiin. Minä kuvan tässä Loukeisen tien pätkällä, kun ei paista aurinko vasten. Tuulilasi on edelleenkin likainen. Saatta samalla kahtoa minun kanssa, mitenkä paljon on jo keltaisia lehtiä koivuissa ja muissa lehtipuissa. Nyt kun lomalla on ollut, niin viikkoon en ole ainakaan liikkunut missä autolla, niin en ole oikein tajunnutkaan, että siis tosiaankin on jo syksy niin pitkällä. Vaikka ei uskos, 24 astetta on vieläkin lämmintä. 26 oli silloin enimmillään, kun ajelin tänne päin. Ja ei ole ilma kuitenkin, vaikka silloin harjoitusten alkua otettiin pihasalla, niin silti ei ole enää samanlainen helteinen kuin keskikesällä, niin 26 asteen helteellä. Jotenkin on semmoinen kosteempi ja vähän raikkaampi ilma. En tiedä, onko se vaan minun kuvitelmaa vai mutta siltä tuntuu, niin kuin nytkin on vielä. No nyt on 23 tässä varjosilla paikoilla, niin silti tuntuu, että jotenkin viileämmältä. Meillä oli tuntia puolitoista myöhemmin lauluharjoitukset kuin mitä normaalisti, niin nyt on kello jo 6:30. Hirveen äläkä, en kerennyt ennen lähtöä syömään muuta kuin niitä tomaattia napsi. Hyvä, että ei sen verran kun olisi hoksannut, niin olisi kerännyt matkaeväksi. Mutta siellä ottaa kaalikeittoa vielä, minkä tein tässä iltana muutamana. Sitten on eilisillosta jäi niitä saunamakkaroita, niin ja ranskalaisia perunoita olisi pakastimessa, houkuttelisi kyllä tekemään, mutta taidanpa ottaa kaalikeittoa, saa nopeammin, kun ei tarvitse lämmittää. Kaalikeitto on hyvä, vaikka kylmänä söisi. Sitten on rahkaa. Eilen illalla tein mustaherukoista, niin rahkaa, niin sitä on vielä tähennä. Tuossa on
pahasti auto-ojassa. Mennessä jo huomasin, oli nuo poliisit oli laittanut sitä nauhaa, mitä ne laittaa aina, että on näkö ohikulkijat, että on reagoitu. Sitten oli tarkoitus, että mä tulon matkalla nyt tänne päin tullessa, katon vielä tarkemmin, mutta en minä hoksannut sitten vasta kun olin ohi, että ai niin. Tuossahan se oli, mutta en nyt sen takia kehannut, en niin utelias ole, että olisin kääntynyt takaisin kahtomaan, että kenenkä auto se on, enkä minä varmaan tunnekaan, mutta semmonen sininen. Pahannäköisesti oli mennyt, pahannäköiset jäljet oli tiessä ja hyvällä kohti, että onko nukkunut rattiin vai muuten hetkeksi tarkkaavaisuus herpaantunut tai sitten jos on alkoholilla osuutta tai muilla päihdyttävillä aineilla, niin sittenhän se on selitettävä, millä suoralla tien pätkällä voi tapahtua vahinko. Toivottavasti ei ole henkilövahinkoja ja semmoista. Tänne päin kun ajelin, niin ei ollut liikennettä. Minä katsoin ihmeessäni, että niin. Mutta varmaan oli sen verran myöhä, että töistä paluuliikenne oli jo niin kuin mennyt. Ja ei, oliko yhden ainutta autoa? Saattoi olla, että yksi tai kaksi autoa tuli vastaan, mutta eipä paljon muuta. Nyt tuli äsken leikkuupuimuri vastaan ja sen perässä pitkät jonot. Hyvät puintisäät on ainakin täällä päin Suomeen, niin saavat. Se on hyvä se. Tuolla on mukavaa tulla kuorossa. Nyt liikahti varmaan kamera. Kanttorikki kehuu, että hirveän mukava porukka ollaan. Ja kuorolaisetkin todettiin, että mukava on käyvä. On ollut aika edellinenkin kanttori, kun oli niin toki oli mukava, että semmoista ei mitään totista pönötystä, että välillä huumori kyllä lentää ja silti me ollaan kyllä hyviä oppimaan. Sitäkin palautetta on antanut kanttori, että ollaan nopeita oppimaan. Mutta kyllä minä sitä 5-6 laulua harjoitella ja ilman taukoa, niin jo viimeisen laulun kohdalla tuntumaan, että puhti on poissa. Siis tommonenkin kuin laulaminen, vuorolaulaminenkin, niin loppupelissä pitää jonkunlainen pohjakunto olla, että jaksaa. Että työstä käy kanttori sanoi, että hänellä ihan hiki on. Minä sanoin, että sinä ootkin täällä töissä, me ollaan vaan harrastamassa, että hänellä pitääkin hiki olla. Kyllä varjot pitenee, on kyllä pimmeitä paikkoja tiellä, mehtää vielä, hakkaamatonta mehtää vielä. Onneksi jossain päin Suomeen. Siinä se vaan lomaviikko, viimeinen lomaviikko. Upeenee, huomenna on jo perjantai, mutta ei siinä mitään. Ainahan se käy niin, että tuntuu, että loma loppuu kesken, mutta kyllä minä olen saanut ihan aika paljon aikaiseksi ja jää varmaan loman jälkeen niin tekemättömän työt tärkeysjärjestyksessä niin viikonloppuihin. Jotain tietysti voipi ehkä jonain iltana. Mutta tuon ainakin tuon maalaushomman on, että tässä minä kierrän tästä kun ei tule vastaan tunnilta. Tuossa on paha nikaara. Onneksi saan se on
pahin se maalaus on. Kyllä irtosin varmaan niin kuin työpäivän jälkeenkin semmoista raivaamishommaa ja siivoamista niitä maalintahroja. Ne on aika helposti esimerkiksi niiden porraskäytävän seiniä maalatessa, niin portaisiin oli ihan mahdottomuus laittaa mitta. No ehkä jos olisi ollut viihterä ja siinähän olisi sitten säästänyt sitä siivoamisen vaivaa, kun olisi teipit kunnon leveet teipit vetässyt. Mutta ne lähtee ihan kynnellä rapsuttamalla ne maalit pois. Nyt näyttää taivasta, mutta kylläpä tuota kehtaa näyttääkin, kun on niin pilvetön huurumännö tämmöisillä matavilla paikoilla tuulilasi, mutta lopetetaan höpötys ja palataan huomenissa. Ei ole sen kummempia suunnitelmia huomiselle. Koitan vaan saada uutterasti ne viimeiset kaiteet maalattua ja vähän sitä aina niissä seinissä näkyy olevan paikkaus, joista kohti immee se kuiva parketti, niin parketti kuin kuiva paneeliseinä, niin immee enemmän niin kuin sitä jotenkin, vaikka se on jo ainakin kertaalleen joka paikasta maalattu. Niin sitten joutuu niitä vielä paikkailemaan. Siis pohjamaalihan olisi ollut hyvä ja jotkut käyttää sitä oksalakka, kun se on nimeltä, mutta minä olen jollain videolla kertonutkin, että minulla on siitä aika huonoja kokemuksia. Sitten ne jää sitten kuitenkin vaaleammaksi ne paikat. Ne erottuu kuitenkin ne, mihin on laitettu sitä oksalakkaa. Eikä tuossa seinäpaneelissa niin paljon olekaan oksia. Mutta sitä sitten. Ja sitten minä rupean raivaamaan ja ullakon. Meinasi aloittaa ullakosta tyhjentämään kaikki joutava palaamaan, mutta nyt pitää ruveta lopettelemaan. Kamera ei nyt jostain syystä pysy paikallaan ja sitten tuo tuulilasi on likainen ja varsinkin kohta se näkyy selkeämmin, kun alkaa mäen päällä aurinko paistaa vasten. Sekin ullakon raivaus on aika vaikea, kun sitten kun ove on piettävä auki, niin kissat sinne männöä minua sitten pelottaa, että ne menee sinne semmoisen yläparrun päälle, mistä voi puota sinne seinän väliin. En tiedä voiko, en ole kokeillut, mutta ainakin siellä on semmoinen kädellä kun koplaa, niin semmoinen aukko. Eikä siellä pysty työskentelemään. Pakko on koko ajan olla ovi auki, koska sieltä on vaan ulos kannettavaa. No, muistettiinko sitä kahtoa, miten paljon on keltaista lehtipuissa ja sitten vastaavasti pihlajoissa, miten paljon marjoja. Siitä me on puhuttu jo monta kertaa ja varmaan olette sen huomanneetkin. Kahtokaa, miten ihanan puhdas tuulilasi. Mutta tosiaan niin vielä kerran niin oikein mukavaa ja rauhallista illan jatkoa ja hyvää tulevaa yötä. En tiedä taas miten hittaasti netti toimii, niin mennään joku pari tuntinen ennen kuin saa tämän julkaisuun. Heippa!